Legendaarinen Suomen tutkitusti kiinnostavin urheilutapahtuma Yleisurheilun Ruotsi-ottelu palaa tuohon Olympiastadionille syyskuun 3. ja 4. päivä. Odotettavissa on todella jännittävä kamppailu Suomen ja Ruotsin maajoukkoiden välillä, kun EM-kisojen tähtiurheilijat kohtaavat toisensa yleisurheilukauden huipentavassa juhlatapahtumassa. Kisoihin saavuvat muun muassa EM-kultamitalistit Vilma Murto ja Topi Raitanen sekä mitalistit Kristina Mäkelä ja Lassi Etelätalo, unohtamatta Ruotsin olympiavoittaja maailmanmestari Daniel Stolia ja monia muita ruotsalaisia tähtiä. Ruotsiottelu on mulle semmoinen ihana perinne, sitä aina odottaa tänne kauden loppuun. Ja parasta on, kun saa vetää sumiverkkarit päälle, kuulla se kova kannustus ja lähteä kaatamaan sitten meidän rakasta vihollista Ruotsia. Ja sitten näin kapteenin ominaisuudessa niin on ihanaa, kun voi kannustaa muita siellä radan varressa ja nauttia siitä urheilujuhlasta. Tervetuloa kannustamaan Suomen joukkueen voittoon!